Terveisiä Tampereelta. Kiitos. Trans Chemical omistaa nyt sitten Rehu Kemia Oy. No, kuuluukos tänne mitään uutta? Se melankolos lähetti näyterän sileksvoidetta. Loistavaa. Joo, tässä. Nyt on heti lähetettävä yksi purkki Rehukemian pääkemistille tutkittavaksi. On kuulemma sen luokan nero, että kävelee piakkoin frakkivuokraamon kautta noutamaan Nobelin palkintoa. Ei siltä kauaa mene tämän tahnan koostumuksen selvittämiseen. Hertta Sulonen soitti Oulusta ja kertoi terveesi. Tulee iltajunalla Helsinkiin. Ai mikä päivä? Tänään. Jumala. Minun on nyt saatava asunto ja auto. Saattaisi olla pomolla asunto. Malmilta vai? Kaivopuistosta. Kaveri muuttaa ulkomaille ja vuokraa sen siksi aikaa pois. Mikähän murjusikin mahtaa olla? Mennään katsomaan. Minulla on avaimet ja valtuudet toimia sen paikan esittelijänä. Missä sinä asut? Malmilla. Niin, mutta miten? Minkälaisessa talossa? Monta huonetta? Öljy- vai puulämmitys? Johto- vai kantovesi? Omakotitalo Punatiilestä. Öljykeskuslämmitys. 300 neliötä, sauna, uima-allas, kahden auton talli. Pihamaata siinä on kyllä aika paljon. Semmoinen reippaa puolen hehtaari tontti. Tietysti koko heimo asumassa. Mamma, pappa ja minä. Vieraita käy kyllä aika paljon, etenkin kuorolaisia. Mitä kuorolaisia? Vapaaseurakunnan kuorolaisia. Ollaan siellä tenoria. Tässä se on. Paljonko tässä on neljä? 150. Entä vuokra? 5 000 kuussa. Niin ja vuoden vuokra etukäteen. Kalustettuna taikka ilman. Niin mikä tässä nyt on johtajan kannalta parasta, niin sisään voi muuttaa ihan heti. Otetaanko me tämä pomo? Otetaan. Entäs se ajopeli? Meikä mainittaa ihan enimmäkseen Mersulla, että... On niitä nyt muitakin autoja kuin Mersu. No minkälainen Mersu teillä on? Niitä on kaksi. Toinen on kuorma-auto hevosia varten. Kuulemiin. Suomen Pankista. Kysyvät, että kenen luvalla tähän kauppaan oikein on ryhdytty. Trans Chemical -johtaja Lempinen. Päivä. Niin se hoidetaan pikimmiten. Joo, hyvä. Kiitos ilmoituksesta, rouva Jääskeläinen. Kuulemiin. Oli taas sypistä. Kysyivät, että koska lasku Pariisista tilatusta tavarasta oikein maksetaan. Tulli ei anna tavaraa ulos ennen kuin asiat on kunnossa ja lasku maksettu. No hoida tämä sotku! Okei, pomo. Merkillistä, että joku kreikkalainen rantarosvo tuhansien kilometrien päässä yrittää määräillä. Miten suomalaista firmaa oikein hoidetaan? Tämä maksuun välittömästi. Sori vaan pomo, mutta fyrkat on finis. Mitä? Inga pengar. Das Geld ist kaputt. Denikki nieto, no money. Rahat on loppu. Miten se on mahdollista? Tässä on selvitys joka pennistä. Onko tilanne vakava johtajan mielestä? On. Paljonko puuttuu? Thank you.
Jospa meidän pappa lainaisi. Mie toi rahat tullessa. Saako olla kahvia? Miun maha ei kestä korviketta. Meidän valta soitti ja sanoi, että siellä tarvit rahaa. Mihin siellä rahaa tarvit? On erinäisiä sitoumuksia. Erinäisiä sitoumuksia. Sille. Tässä on rahat. Onni. Otat sinä vai et sinä ota? Kiitos. Tämä tuli niin äkkiä, että en ole ehtinyt valmistella minkälaisia velkakirjoja enkä sellaisia. Valdemar, kirjoita velkakirja. Mie en valkolaisten paperista mitään ymmärrä enkä perusta. Velkaa otetaan ja velat maksetaan. Milloin sie maksat? Sanotaan kuukauden kuluttua. Mutta ette kai te nyt aio lainata rahaa ilman velkakirjaa tai vakuuksia? Minun velalliset on maksanut aina. Sie maksat kuukauden päästä. Kun kerran olette nähnyt vaivan vastata ilmoitukseen.